seuraavaksi esittelen tuomaristoa. Tänä iltana kohtaavat minun hyvä opettajani Jani Suvanto. Virallisen punnituksen mukaan tänään 78,5 kiloa. Vain 4 kiloa Janne Sandelin painon yläpuolella. Tasoitusottelu siinä mielessä Jani Suvanto ottelee 16 unssin hansikkailla, Janne Sandelin otellessa 10 unssin hansikkailla. Kuulutaan ottelijat kehään. Siniseen kulmaan Janne The Hitman Sandel! Jannen ottelukokemus muun muassa maajoukkueedustus pelilevoimistelussa, useita voitettuja katutaisteluita koronabaarin takana ja taekwondossakin maajoukkuetta edustanut. Ei oo. Janne, hanskat pestynä takaisin. Seuraava ottelija on hankkinut kokemusta ensi alkujaan Tukholman kovilta kadulta. Tätä nykyään sekä oikealta että vasemmalta puolelta lyövä ja potkiva, toivottavasti tänään, Jani The Great Suvanto! Ottelu käydään American Boxing Deadline Action säännöillä, eli ei ole hirveästi sääntöjä. Mitä helvetti? Ajan niin nyrkeinen. Ottelijat keskelle. Sidontaa, ei niskaa lyönteä. Niin peli. Shake hands. Kulmiin. Aplodeja. Hyvä Mikko! Are you ready? You ready? Let's get it on! Hyvin ylimielinen tyyppi. Vatta Janne. Vatta pystyisi siinä. Lyö. Rocket. Nuku paskaa. Hyvä! Sinne! Ei se tykkää siinä. Lisää vaan sinne. Se suojaa jo. Lyö vaan. Hyvä! Tuli piste. Älä jätä kesken, jatkaa. Kombinaatioi. Noin, anna mennä vaan. Tuommoista vaan lisää. Lyö.
Ota toimii oikeesti. Lyö sitä! Saa kannustaa. Jos se antaa lyödä, niin se on vaan! Jatkaa! Ei yksittäisiä, jatkaa. Lyö Janne! Lyömällä pärjää! Hyökkää Sandel. Jani kylkeä oli koko ajan, sinne pusuu. Hyökkää. Kero väissää. Tyrmän Mäkinen. Kylkee. Hyvä! Lyömällä pärjää Janne! Jos ei lyö, niin ei tuu mitään! Hyvä! Jos sä kyrmät on tuomari, niin mä tarvitsen ison kaljan. Lyö Janne! Siinä on pää ihan tarjolla, just noin! Hyvä! Vedä kompoja vaan Sandeli. Kaksilmalla ei enää pärjää! Just noin. Mennä vaan! Nyt pidät se kehän keskustaan. Aja kulmaa Jani. Noin! Aika! Lisää vaan. Oi! Seuraava erä todennäköisesti enemmän tuomiopäivän meininkiä.